soittaa. Kannattaako minun tiistai-aamupäivästäni laittaa yhteen puhelun aikaa? Joo, sä oot niin tärkeä ihminen, että ei kannata, ei. Ja miksi sä nyt tarvit 20 000 euroa? Nyt mietit siellä, haluat sä ton rahaa vai et? Jos et halua, vaihda kanavaa, tai saahan tätä ohjelmaa tietenkin muuten vaan seurata, mutta jos et halua, niin ei tarvitse soittaa. Mutta jos joku nyt innostuu tuosta rahasta, niin kannattaa lähteä nyt heti soittamaan, sillä tänään saadaan jo tietää, kuka voittaa jouluisassa upeat 20 000 euroa. Täältä löytyy pelin tehtävä, mikä eläin on kuvassa. Kun tiedät oikean vastauksen, lähde sinne kilpailulinjassa soittamaan numeroon 07088 555. Kilpailulinjalta kuulet monivalintakysymyksiä, vastaa 3 monivalintakysymykseen oikein käyttämällä kotipuhelimesta tai matkapuhelimesi näppäimellä 1, 2 tai 3. Ja mikä parasta, kilpailulinjallahan sä kuulet koko ajan ohjeita. Eli sä et oo siellä yksin, sinä kuulet ohjeita. Ja jos nyt menee väärin sun vastaukset, soitat uudestaan. Nyt ei saa luovuttaa. Nyt kun maali on lähettyvillä, ei saa missään nimessä luovuttaa. Vaikka kerran siellä kaadut, niin nouset pystyy, soitat uudestaan, parannat omaa suoritusta. Ja sitten kun sä tiedät, että vastaat kaikkiin oikein, niin sit kannattaa vielä lähteä parantamaan nopeutta. Sillä nopeus on tässä pelissä se kaiken A ja O. Eli onhan se totta, että naapuri voi myöskin osata oikeat vastaukset. Se voi vastata siellä oikein tai vahingossa vastata oikein, kun hän ei tiedä mitkä on ne oikeat vastaukset, mutta kokeilemalla selvittää ne. Mutta kumpi teistä sitten näpyttelee ne vastaukset oikein ja vielä kaikkein nopeimmin, eli se nopeus on tärkeää. Eli jos sä haluat olla tässä pelissä kaikkein nopein, eli voittaja, niin sun täytyy koko ajan parantaa omaa nopeuttasi kilpailulinjalla. Ja monesti, kun pottina on ollut 1000 euroa tai jopa allekin 1000 euroa, niin monesti voitto on lähtenyt ihan jopa yhdellä puhelulla, 2, 3, 4 puhelulla, eli siihen ei ole vaadittu hirveästi niitä soittoja. Oisa se kauheata, jos kaikkien voittajien täytyisi aina tehdä kymmenittäin niitä puheluita. Eli ihan muutamalla puhelulla voi lähteä voitto, jopa yhdelläkin puhelulla voi lähteä voitto, mutta kyllä mä annan sellaisen vinkin, että nyt kun 20 000 eurosta puhutaan, niin kannattaa nyt hyvää ystävää tehdä vaikka niitä 5 puhelua tai vaikka 10 puhelua. Itse päät, mutta kohta ei ole paljon jäljellä kuule soitella, eli nyt kannattaa tehdä niitä soittoja. Mutta hei, onneksi tänään vielä tulee uusia lähetyksiä, mutta tänäänhän voittosumma todellakin jaetaan. Tuleeko meillä toi seuraava lähetys 14.25, eli silloin nähdään, mutta linjat on auki koko ajan ja sitten kello 15.50 pelataan finaali. Eli silloin saadaan tietää, kenen lähtee upea 20 000 euroa, mutta linjat on auki koko ajan. Ota hyvä ystävä numero talteen, numero on 070888555 ja taistele oma taistelusi. Voita nyt aattona juuri tänään itsellesi 20 000 euroa. Me nähdään kello 14.25.